Juju Racing Fiat Terra 642 Aku Stenberg Rovaniemi UA Yliveto Racing Fiat. Ja näin sieltä sitten lähdetään tulemaan, kuka sieltä sitten kärkeen menee, kun reittää paikan vaan meneekö sen verran lujaa ja leveäksi vaan pitääkö tuon kärkipaikan, kyllä pitää. Kakkosena siinä sitten 42 numerolla Saku Stenberg, kolmospaikalla sieltä tullaan sitten Fordivoimalla. Ja eskorttia kuskaa Kimi Bergman, nelospaikalla tullaan sitten Pemarilla numerolla 38. Ja nyt näyttää, että Pemarissa kun painetaan jarrua, niin ohjaus on kovin kovin huonoa ja menee vähän kurvi pitkäksi. Siitä kuitenkin selvitään ja sitten sinne yksi kuljettaja Viatilla jää. Tässä kohtaa 37 Tomi Rita siellä sitten on vitospaikalla. Ja onko se sitten Kaution Fiatti, joka sinne jää. Kärjessä kuitenkin 39 numerolla Akula on 42 numero 40 Kimi Bergman, mitä se on. Sitten tullaan todella leveää matkustakin sekään Pemarilla tuohon suoralle. Ja se ei tietenkin ihan nopea, mutta hienosti kaveri hoitaa tilanteen ja ottaa autohallu. Ja näin siellä sitten keltaiset liput tosiaan pyörii. Kun sinne on Toni Kaution Fiat jäänyt kaikki himmaa vauhin niin kuin pitääkin. Ja sitten jatkuu kärkikaksikko siellä ihan omilla teillä, eikä siellä sitten Kimi Bergmani eikä kukaan muukaan tuota kärkikaksikkoa päässyt tästä kohtaa haastelemaan. Ja näin on kärki noussut tuonne korkeammalle kohdalle ja lähtee laskettelemaan alaspäin sieltä ja jatkaa tästä semifinaalien puolella sitten numero 39 Aku Ahonen ja toinen jatkaja Saku Stenberg jatkaa semifinaaleissa. 40 Kimi Bergman, 38 Magnus Mäki ja 37 Tomi Rita jatkaa sitten välierien puolella ja lopuksi keräilyihin. Ja siellä tosiaan Toni Kaution auto jäi tuonne takaa suoralle, se napsutellaan sieltä pois ja me mennään lähtöön 7. Ja sinne mukaan radalle 143 Arttu Tervo, Rovaniemen UA Toyotalla, rata 244 Kari Palo Oulu UA Kotivara VV:llä, rata 345 Jussi-Pekka